Oratuomi. Uhkaava, synkkä ja pahan suoma, piikikäs puu. Itse asiassa se on kyllä pensas, mutta anyway. Oratuomi on oikein sellainen klassinen, liki vähän stereotyyppinen noitakasvi. Noituudessa se nimenomaan liitetään tähän craftin pimeämpään puoleen, eli puhutaan niin sanotusta mustasta noituudesta. Sen avainsanoja on naiseus, talvi ja se liitetään myös kaikkiin mukaviin asioihin, niin kuin kuolemaan ja haavoittamiseen ja sotaan ja epäonneen. Kiva. Se on maineeltaan aika kahtiajakoinen. Se on toisaalta sitä pidetään tosi voimakkaana ja persoonallisena, mutta sitten samaan aikaan se on erittäin demonisoitu ja suorastaan pahana pidetty. Onko sä ollut tuhmaa? Ootko? Oratuomella on toki myös niitä hyvän tahtoisia puolia, niistä vaan tiedetään pikkusen vähemmän. Mut kyllä niitä on, ihan oikeesti on. Niistä kohta lisää. Iso kiitos myös Markus Monoselle, joka auttoi mua kaivamaan tätä detailimpaa tietoa oratuomesta. Oratuomi kuuluu ruusukasvien heimoon ja luumujen alasukuun ja sen tieteellinen nimi on Prunus spinosa. Se kuulostaa vähän Harry Potter-loitsulta nyt kun se sanoo ääneen. Suomessa se on pikkusen harvinaisempi, koska se nyt tykkää pikkasen lämpimämmästä ilmastosta, mutta täältäkin sitä löytyy kyllä jonkun verran saaristosta ja muun muassa Ahvenanmaalta. Oratuomi on eri asia kuin orapihlaja, mutta myös oratuomessa on piikkejä. Ja näitä piikkejä onkin sitten muinoin käytetty hyvin paljolti samaan tapaan kuin noituudessa nyt käytetään neuloja. Ja niillähän on monenmoisia mukavia funktioita. Et esimerkiksi jos joku tyyppi ottaa päähän, niin sä voit vasta tökäillä poppetilla niitä neuloja. Neuloja poppetilla. Poppetilla neuloja. Neuloja poppetilla. Oratuomi kukkii ennen kuin siihen tulee lehdet, ja ne valkoiset kukat yhdistettynä tähän aika tällaiseen tumman puhuvaan pintaan tekee todella makeen kontrastin. Se kukinta ei kestä mitenkään hirveän kauaa, se on ehkä semmoinen parisen viikkoa, ja ainakin täällä eteläisessä Suomessa, niin tänä vuonna se oli sit suunnilleen toukokuun puolivälistä eteenpäin. Sitten myöhemmin syksyllä, sen jälkeen kun siinä välissä siihen on tullut ne lehdet, niin oratuomeen tulee sellaisia tummansinisiä marjoja. Ogaminaakkosissa oratuomi kulkee nimellä Strife eli ST ja sitä symboloi 4 viistottaista viiltoa, jotka menee yhden viillon yli. Sitten ennen kuin kukaan menee tuolta napsimaan jotain oratuomitaikasauvoja, niin kannattaa olla silti tietoisia, että oratuomi tai sen asukit ei välttämättä ota ihan mitä tahansa silpumista kauhean hyvällä. Sitä kutsutaan myös keijupuuksi ja joidenkin tarujen mukaan sitä asuttaa lunantishi eli kuukeijut. Mutta niin kauniilta kuin se sana kuulostaakin, niin se porukka on kyllä aika hemmetin äkästä sakkia, eikä niille todellakaan kannata mennä aukoa päätään. Lunantishi lähtee kuitenkin oratuomelta espatien eli täyden kuun aikaan, ja silloin sitten voi tehdä erinäisiä toimituksia aina pikkusen helpommin. Yksi oratuomen avainsanoista on talvi. Vielä tänäkin päivänä joissain erityisesti vähän pienemmissä maalaiskylissä tupataan puhumaan oratuomen talvesta, jolla viitataan siihen, että on erityisen kylmää tai veemäistä, noin niin kuin sään kannalta. Myös saduista löytyy tosi paljon oratuomen viitteitä. Ensimmäisen nyt vaikka tulee mieleen näköön piikkiköynnökset, jotka ympäröi prinsessa Ruususen linnaa. Normaalisti mä liittäisin tosiaan lepinkäisen okalintuna oratuomeen, mutta meillä on täällä tänään vieraana sepelkyyhky. Oratuomi on myös saaristokelttien uskomuksissa todella yleinen uskomuskohde ja siihen liittyy hyvin paljon erilaisia rituaaleja ja muita tällaisia vastaavia uskomuksia. Sitä on myös käytetty tämmöisessä myytillisessä sodankäynnissä ja siitä nyt vaikka esimerkkinä, että kelttien jumalatar Morrigan, joka yleensä oli vastuussa muun muassa esimerkiksi taistelujen lopputulemasta, niin Morrigan nimenomaan liitetään tosi usein sit just oratuomeen. Oratuomen avulla on myös esimerkiksi pyritty ampumaan eräänlaisia tällaisia, murhainen pistää mun jalkaa, tuonpuoleisia ammuksia. Ja siinä oli muistaakseni vähän jotain viittauksia jopa druidismiin, ellen väärin muista. Ehkä, jos muistan väärin, kommentoi. Ja vanhimmasta päästä oleva tieto, mitä oratuomesta löytyy, liittyy agraarisen vuodenkierron kalenteriin ja siinä vielä sitten tarkemmin sanottuna talven napaan tai talvinapaan. Ja irkkujen ja skottien folkloressa tää niinku talvinavan heräämisen vastuutyyppi oli semmonen jumalatar muikkeli kuin Kailich. Kaileak. Kaileak. Kailich.
siihen suuntaan. Tässä hommassa sitten Kayleigh käytti nimenomaisestikin oratuomisauvaa. Ja tässä toistuukin ne oratuomen omat personal hashtagit: nainen, talvi ja pimeys. Sitten ruvettiin siirtyä ajalle, jolloin kristinusko sai pikkasen vielä enemmän jalansijaa. Ja sitten rupesi käymään niin, että se alkoikin ikään kuin miksautua vähän näiden vanhempien uskontojen kanssa. Ja tähän aikaan oli tosi... mä muurahainen tuossa. Huulipuna mähmää. Oikeastaan silloin sit rupesi todenteolla syntyä tämmönen käsitys pahasta noituudesta ja ylipäänsä niinku sellaisesta kristinuskon noituuskäsityksestä. Tämähän tarkoitti sitten myös sitä, että muun muassa oratuomi sai aivan uudenlaisia käyttöfunktioita. Osa oli vähän sellaisia tuulesta temmattujakin. Esim. Tämmöiset kelttikristilliset munkkikirjoitukset kertoo, että noitien mustat oratuomisauvat olivat vallan mainioita käytettynä sitomis- ja räjäytysloitsuihin. Bondagea ja actionia, villit oli leikit. No ei siis, ne sanat, joita on käytetty on niin kuin binding ja blasting, eli todennäköisesti siinä on sit viitattu tämmöiseen enemmänkin elinkeinolliseen sitomiseen, josta nytten, mitä mä heittäisin esimerkiksi Suomen kansanuskossa on ollut tämmöinen niin kuin metsien sitominen, eli tavallaan pilataan sun yhteys sun elinkeinoon. Se on saattanut olla jotain tommosta. Ja siis missään nimessähän tää ei ollut mikään semmonen hyvällä katsottu asia. Muun muassa 1670, muistanko oikein? Joo. Niin siellä poltettiin tämmönen noita kuin Major Thomas Ware, ja tätä Thomasia nyt sitten hänen erikoisuutensa oli tämmönen oratuomisauva, ja se oli todella kuuluisa ja sanottiin, että sillä oli aivan mahtavia taikavoimia ja että tämän sauvan avulla pystyi muun muassa lentämään. No kuitenkin se ei paljon auttanut nämä lentämistaidot, koska roviolle päätyi Tomppa. Ja sanotaan, että hän kummittelee tänäkin päivänä ja myös, että hänen sauvansakin kummittelee. No varmaan, että miten se tapahtuu käytännön tasolla, mutta kun kyseessä on oratuomi, en ole niin varma haluanko edes tietää. Vois oikeastaan sanoa, että oratuomi on yksi aika perkeleen poliittinen puska. Osa tästä huonosta maineesta nimittäin korostui siksi, että kun kristinusko nyt halusi lisää tilaa ja reviiriä itselleen, niin siitä siinä kävi tämmöinen ilmiö, että piti vähän ruveta mustamaalaamaan niitä muita tapoja, jotka eivät olleet sitten niin kristittyjä. Kaikki ei mene aina ihan niinku Strömsössä. Kun tää kristillinen valtakulttuuri sit alkoi mustamaalaamaan muinaisuskoa ja sen kansanperinteen erilaisia osia, niin erityisesti sit niinku muun muassa Britanniassa ja Irlannissa niin syntyi tällaisia vastavoimia, vastakulttuuria. Näissä sitten ikään kuin näytettiin keskaria ja päätettiin omaksua oratuomi ikään kuin omaksi. Ja siitä sitten tuli tämmönen pienen kapinoinnin symboli. Eli oratuomen huonoa mainetta on sekä leimattu ulkoapäin, että toisaalta korostettu täysin tietoisesti sisältäpäin. Mutta koska monet niistä myyteistä, etenkin sieltä agraariselta ajalta, viittaa nimenomaan siihen oratuomen synkempään puoleen, niin ihan täysin me ei voida kuitenkaan soimata kristinuskoa siitä demonisoinnista. Vai pitäisikö sanoa antaa krediittiä? Sitten vielä niitä hyviä puolia. Ja paitsi, että muistikortista loppuu tilaa. No! Oratuomella on katsottu olevan myös suojelevia ominaisuuksia. Esimerkiksi joissain tarinoissa sankari on voinut heittää tämmöisen oratuomitikun tai varvun peräänsä, jolloin se on juurtunut maahan ja ruvennut siihen muodostaa tällaista piikikästä, läpäisemätöntä oratuomimuuria. Myös, ja tässä saa sitä korjata, jos mä oon väärässä, mutta mun käsittääkseni nimenomaan sitten Briteissä ollaan käytetty sitten taas norjalaista tornriimua. Ja kun tää on laitettu sitten esimerkiksi oratuomisauvaan, niin sit ollaan katsottu, että tästä on syntynyt sitten tällaisia suojaavia ominaisuuksia. Oratuomen marjoja on myös käytetty lääkinnässä, ja niistä löytyykin kaikenmoisia aineita. Lisäksi oratuomen marjoista voidaan tehdä sloe ginia, eli oratuomen marjakinia. Ja moista litkuu löytyy kyllä täältä Suomestakin, mutta se ei ole mikään ihan hirveän suuri hitti. Ilmeisestikään, koska ainakin kun itse sitä yritin tässä hakea, niin kävin 4 alkoa läpi ja sitten kävi ilmi, että koko Helsingissä oli 8 pulloa ja ne kaikki oli siellä samassa alkossa. Kyllä, ostin yhden, join kaiken yhdessä illassa, 35 €. Mut se oli hyvää. Nyt on duunikaveri ostanut mulle uudenmoisen pullon, mutta tää on jotain netistä tilattua. En tiedä mitä liian myrkkyä, mutta jos mä kuolen, niin tiedätte sitten, että siitä johtui. Oratuomi on ollut myös tärkeä osa naisten synnytysmagiaa. Ja oikeastaan yhdessä
Ton orapihlajan kanssa oratuomea on käytetty erityisesti toukokuun aikaan tällaisissa hedelmällisyysrituaaleissa. Sitä on myös käytetty tämmöisenä eräänlaisena luomuehkäisynä tai hoputuskeinona. Eli toisin sanoen ollaan ajateltu, että oratuomella voitaisiin kontrolloida jollain tavalla syntyvyyttä, joko stimuloiden sitä tai ehkäisten sitä. Ja tällaiset synnytysmaagiset marjat on sitten yleensä siunattu yllätys, yllätys, talvipäivän seisauksen aikaan, eli vuoden pimeimpänä aikana. Tässä vaiheessa mä oon laittanut itselleni muistiinpanoihin ylös, että mun pitäisi varoittaa teitä, että älkää nyt herran tähden siitä huolimattakaan jättäkö sitä kortsua pois. Mutta sitten toisaalta tänään siinä vaiheessa, kun makaat ketarat levällään ja kun survotaan ja ängetään erinäisiä hormonaalisia instrumentteja sen takia, että voidaan ehkäistä endometrioosia ja vauvojen saamista ja sua sattuu aivan julmetun paljon, niin voin kyllä sanoa, että ne fucking marjat alkoi hiukan houkuttelee. Et joo, ennen kuin nyt kuitenkaan kukaan rupeaa mihinkään marjaehkäisyyn, niin ottakaa erittäin huolellisesti selvää, mitä oikein yritätte tehdä. Ja muistakaa, että niillä marjoillahan oli myös synnytystä stimuloivia vaikutuksia. Ja ehkä se on ainakin ihan hyvä tietää, että ainakin oratuomen kukilla on snadin laksatiivisia vaikutuksia. Eikö paneeta? No, toukokuussa koristelet sun hääkammarisi sitten noilla oratuomen kukkasilla ja niiden myskinen tuoksu takaa sitten, että kyllä lempileiskua. Juoruaako joku vällisusta? No, tee sen värstävärkistä kiva pikkunen nukke, jolla on kieli. Ota oratuomen piikki ja lävistä se kieli sillä. Johan loppuu lätisemiset. Kiitos tosi paljon, että sä katsoit tämän videon. Seuraavalla kerralla, kun mä puhun oratuomesta, siis mä saatan tehdä jotain muita videoita tässä välissä, olisi tarkoitus, että mä näytän teille ja kerron teille, miten tehdään oratuomesta sauva. Mulla on tässä jo sitä varten pieni aihio. Ja voisit itse asiassa tehdä vielä semmoisen jutun, nyt kun noista ihanista kivuista piikestä on ollut puhe, että pistetään giveaway käyntiin. Mikä oli mielenkiintoisinta, mitä sä opit tältä videolta oratuomesta? Kommentoi sen tuohon alle ja mä lähetän yhdelle onnekkaalle sitten muutaman oratuomen piikin. Käyttäät sitten niitä oikeasti huolellisesti. En siihen puutu, minä vaan lähetän sulle tikkuja. Kaikkea sitä. Jos sulla on jotain, mistä sä haluaisit, että mä teen videoita, niin kommentoi vaan tuohon alas. Ja aina saa pistää sitä peukkuu tulee ja en minä niistä subscribereistakaan yhtään pahakseni niistä. Ensi kertaan. Fasaani. Mikillä istuu kärpänen. Onks tää nyt joku noidannuoli?